Jauet vaan. Joo. Tuo oli hyvä siitä. Jaa. Näimme vittu tehtävän niinku... Totta. Okei, hutti. Olisiko joku hyvä hutti? Paska. 2 woodia tuli mihin? Joo, ei kyllä heti osu silmään. Mitä tarvitsee? Hei, täällä on kyllä Thief Chestistä tunnistaa, joo. Nice. Kato rikkoa Thief Chesti. Rikkoit. Koitan rikkoa. Ja. Joo, ei. Tää löytää tästä potti täältä. Miksi ne on aina tämmöisessä pienessä mäessä? Okei. Midlirus. Joo. Violetti Swordissa. Ja se on sininen. Obamium Oreasa. Eikö niin? Se on sininen vesi. Niin, Kun ei kivukset. Saa kaikkea paitsi firriä. Kyllä käyttämään... Ei vittua, mikä tää chest oli? 2 armoria, 13 iron ingottia ja 10 gold ingottia. 2 armoria. Joo, sullekin armori. Joo, ja lisää gold. gold. Ja mulla on 9 gold bari. Mä tarvitsin nyt aksen täältä. Jaha niin, tillauksesta tuli. Ja ironia lisää, holy fucking shit. Tässä on guardiani. Nice. Mä otan sen heti. Ja piilä. Mut sulla on se armori. Niin joo, ei tehnyt mitään. Pikko ihan puun tohon mulle. Hei, mä rikon tän Dark Oak'in. No ei se. Ei. Mä en tehnyt mitään siitä. Ihan vähän kolikoita vielä. Kultaakse. Oliko siellä mitään keltä ostaa mitään? Joo. Tuo vitu wood mies ja sitten täältä Obamiumia saa. Mä saan Obamiumit ostaa heti vaikka. Täältä. Mä voin ostaa Täällä on 2 woodcutteria. Niin onkin, mitä vittu. Saako siltä firri? Sanot saa firri. Saa. Mä voin ostaa. Nice, vittu. Osta firrit, mä ostan nää muut. Paitsi Dark Oak voi säästää vikaaksi. No mä ostan nytten 10 Dark Oakia. Okei. Mä saan niitä Obamiumita ennen ostaa. Mä lähden tonne boatille ja samalla kerran kolikkoja. Mä en ostanut. Ostin Oakit periaatteessa. Yhdesti pitää vielä ostaa, mutta mä ostan sitten itse. Joo. Mulla on goldit. Meillä puuttuu 10 ironia vaan. Mulla on 5 iron oreja kyllä. Ja sä lähdet boatille. Joo. Mä lähden ylös. Mä voin kyllä ostaa ruokaa siellä. Siis harvoin pitää edes käyttää shiftiä panihoppaamassa. Mä jotenkin vahingossa aina vielä välillä pohjoissa sitä, sitten mä olen kaikki stamina. Mulla käy silleen silloin, kun mulla on se frokki, niin mä keskityn huittaa double. Joo, täällä on toinen kylä ihan vittu piirissä vittu. Eihän. Onko siellä jotain, mitä me tarvitaan? Mitä me tarvitaan mut? No melkein kaikkea. Onko siellä woodcutteria tai smithhead? Woodcutteri on. Joo. Rockmies on. Hyvä. Täältä saa Dark Oak. Ja ostitko sä ne firrit? Ostit.
Täältä saa pirtsiäkin. Mä ostan nekin tuohon, niin ei tarvi kenenkään. Joo. Kronkki ilman yhtään hittiä. Ensin proomi siitä. Tuolla on keivi. Niin joo, onko rubiikkoa missään? Ei oo näkynyt, mutta mä en vielä kattonut tätä kyllä nyt kokonaan. Mä menin tänne menneeseen. Joo, täällä on Guardian. Nice. Toinen jo. Okei. Joo, loput kemit on se millä lähellä. Ja aika hyvä ala. Oh. Sä vähän pelata myös. Näin. Koska täällä on mitään vankia. On Smithi. No. Saa adamantiteja. Obaimiun muun maailmoja. Joo. Tää vammaisesti nimetty ite, mitä sä teet. Joo, ja ne loput kemit on sillä puolella mäppiä kama. Mä käyn ostaan kaiken mitä pystyn. Joo. Mä paskon tää. Oliko täällä Chief Chesti se siisti? Mä paskon sen. Ei. Siis Okei. siellä ei oo mitään. Okei. Gold bareja on, mutta ne meillä on kaikki. Loi hei. Oh my days, Iron Barkissa saatiin me... Siis mä voin tehdä fletching tablen meille jo. Mulla on viiti. Siis oikeesti? Me päästään kohta Joo. lähtee peri. Paitsi Päästään. Ruby. Oliko Ruby jos? Kiviä. Rubia me ei muuten tainnut vittu olla. Vittu aina sama läski rubipuu. No joo. Vittu mä vihaan tota. Mä katsoin saanko mä adamanttia pikaaksia tuolla vaikka. Flakseja onko sulla yhtä? Mulla on 11. 7. Joo, meillä on nekin. Täällä on fletching table, mä voin tehdä jo flax fire. Joo, tältä ei saa ainakaan pikaaksia. Voi olla, että sieltä toisesta kylästä sai ehkä. Joo, lähdetään kattoon tää. Ai tekit fletching tablelle jo ne. Mä tein 11. Mä voin tehdä loputkin. Okei. Eli mun ei tarvitse fletching table. Mitäs vittua mä nyt teen? Mä hakkaan vaikka... Mä teen nyt pikaaksia. Osta kaikki mitä pystyt valmiiksi. Mitä puita sulla on? Mulla on oakit, firwoodit. Ei, mä ostan Dark Oakia yhden ainakin. Mulla ei kyllä oo kolikoita paskaakaan. Mä saan yhden sitäkin ostettua. Joo, mulla on dark oakia 10. Mä saan ostettua 15. Mä saan dark oakit loput. Me tarvitaan kiveä. Onko meillä adamantite? Ei. Onko mutta saa missään myy? On, mutta mulla ei ole rahaa. Joo. Mä hommaan täältä opamiumit. Niitä. Eihän meillä ollut opamiumia. Ei oo vielä. Joo, Mutta nyt täällä on, oli nyt on, myynnissä. nyt on kaikki. Eli Ei mitään vittua mä tein. Mä nyt pelasin ihan vituiksi tuon. Piti tehdä vittu pikaaksi, niin mä tekin uunia. Sinne meni meidän viimeiset viet. Mä en tiedä, pitääkö me edes sulattaa mitään. Snadit ei tottuu. Laita lähteä ettiin koliin. mä lähden tälle punaiselle Guardianiin. Pitäisikö sunkin? Niin meillä on Guardiania vielä. Mä unohdin niin koko Mä lähden sinne kauppaan sitten heti, kun mä oon Joo, mä jotenkin ajattelin, että meillä on jo kaikki jotenkin. Joo. Siitä meni taas kallisarvoista aikaa. Meni. Ei, tästähän tulee Mä sub olin- 20. Tästähän tulee sub 20. Mä oikeesti pyörin 2 minuuttia tuossa ihan mulla ei ollut mitään. Näitä kolikoitakin. Ei, nämä tein näillä viimeillä mitään. Niin tämä myy. Haloo. Mulla olisi Chiefikin, mä saan siitäkin kolikoita ja se on vielä matkapaa. Mulla ei vaan ruokaa kyllä paskaakaan. Ei mullakaan, mutta... Sitä nyt hirveästi ole tarvinnut. Viimi yhteen tämä. No niin, joutuu ottaan bulldozerin. Jaa, se oli täällä pääsi kylään. Mulla on 166 kolikkoa vaan. Ja meillä ei ollut adamantiteja.
Ei oo. Sieltä voi ostaa sieltä venneen vierestä. Joo. Eli mun pitää saada vielä muutama kolikko jostain. Yksi kemi puuttuu. Ja oreet pitää laittaa. Ja Siellä on uunista siellä kylässä. mä tarvii 9 kolikkoa, niin mä saan kaikki loput oreet. Mä ostan kyllä ruokaakin tuosta. Joo. Cooked meatia tosta muutama. Onneksi tulee yö. Niin mitä täällä on täällä kylässä? Obamiumia voi ostaa, adamantiumia voi ostaa. Ja uuni on siellä keskellä. Mä laitoin obamiumit sulaamaan tohon uuniin. Mulla on 200 kolikkoa, mä saan 1 kuoria. Tässä kylässäkin on chief. Onko? Ai jaa. Mä ostan... Täällä on kolmas kylä. Eikö mä olin täällä. ostanut obamimit? Mä ostan adamantit. Noin. Mä voin periaatteessa käydä teurastaa nuo kyläläiset tuolta, mä saan. Eikö siellä voi olla rubia muuten? Mutta puuttuuko meillä joku normipuut ja normikiveet? Joo. Voiko kiveä ostaa keneltäkään? Olisi aika nice. En tiedä. Tästä saa niinku kiveä, jos on tämmönen vitun puhe. Big chunk. Mutta voin sanoa, että kiveestä tämä ei tule kiinni. Ei. Mulla ei oo kyllä niinkö, mulla on 16 kiveä. Mutta täällä on näitä paileja. Joo, 4. Mulla ei oo yhtään pikaa. Mulla ei yhtään pikauksia. Onko täällä missään seistä pikauksia? On kivipikauksia. No. No, 30 kiveä siitä. Älä tuu kolemi sampaa aikaa. Kolemista pari kiveä. Siis. Ei kakkonen vasta oma edes. Niin, meillä on ne rubit siellä. Niin on, mutta mä en varmaan, kun tää on uusi kylä vai vanha kylä. Mä katon, saako täältä rubia. Joo. Täällä ei ollut wildcardia, mitä saa. Ei saa tosta ainakaan. Ei, kiviä voi ostaa, musta on kiviä. Nyt on kiviä. Ei tarvi. No joo. Okei, no joo. Voit tehdä uunea ainakin, jos tarvit. Jep. Saa rubuja, oh my days, oh my days. Kama, Meillä on kama. rubit. Ai on Osta rubit. ruokaa vielä. No. Meillä on rubit, meillä on kaikki. Ei saatana. Mulla on täällä sulamassa adamantiteet. Ne on tyyli Ei osta viisi. enää mitään. Ei osta enää mitään. Normipuuta jos on. Mä ostan. Eikö vittu, onko täällä? No vittu, tuolla ehkä. No ei oo, ihan sama. Mulla on kyllä itellä 120, joo. Ei, raw meatti. Vittu, mä hakkaan sitä. Joo, raumaitit. Sano, että sulla on kore. Elää vittu, sano. Sano, että sulla on kore. Ei ole. Ei. Mä toivon, että Chiefi. tästä Chiefistä tulee. Joo, täällä on kans Chief. Pakko toiselle tulla oikeesti, jos ei tuu, niin tää peli on paskinta paskaa ikinä. Jos tulee, niin meillä on aika hyvä aika tulla. Niin joo. Raw meatit vaan tarvis. Kunhan ei kusta postaa. Mä tarvin lehemiä just. Kato säkin, sulla on lähellä lehemiä. No mä otan ihan vitusti omaa käsin. Mikä tää keihäs iskua aina? No ei. Tää vaapuu saa tätä keihäs iskua. Onko tossa mitään järkeä? Mäkin melkein kuolin tätä vittu. Sain koren. Iso. Bulldozeri joutuu ottaa, mutta it's worth the sacrifice. On. Joo. Joo, kun Bobby ei hirviästi liiku, vaikka on bulldozer. My days, vittu. Tähän tulee semmoista vitun kyytiä sinne. Craftaa kaikki roopit ja kaikki mitä pystyt ja Joo. Ramantivet sulata. valmiita. Eihän mun olisi pitänyt ottaa mitään oreja. Onko meillä kaikki oreet sulla siellä? On. Paitsi rubiitti jotenkin. Niin, ja gold baria puuttuu vähän. Joo, mulla on niin.
Oh my days, oh my days. Mitä? Ei varmaan Elää. jää parista puusta kiinni. Mulla on. Mä oon ihan just siinä. Parista puusta Tässä on jää lehmiä roopit kanssa. kiinni. Please, tuu näistä lehmistä nyt se tarpeeksi. Mä en jaksa sitä hakea vielä jostain. Jes, tismalleen tuli. Kama. Missä nää oot? Kohta tässä. Mehän päästään lähtee. Oh my days. Nyt please, ei mitään säätöä tähän loppuun, niin kuin joka Joo, nää kerta menit on sipkakille jo. Joo. Joo, mä Missä tulen. sä? No ei mä vaan sitä rouppihommaa. Joo. Puuttuu 2 rouppia. Mulla ei yhtään noita normit. Onks? Ei vitus. Iron baria tarvii 12 tähän nyt. Tulee Dark Oak. On. 25. Hui vittu. Joo, mulla on 5. Heitä mulle. Vittu mä ajattelin, että se oli siinä vittu. Ja mä tarvin puuta. Joo. Ota tuosta vittu 30-50 vittu. Nice. Mä teen äkkiä ne roupit loppuun. Ei vittu, mä tarvin... Mä tarvin yhden viiti. Yksi viiti. Joo, mä tuun. Siinä on kaikki vittu. Obamiumit tarvitaan tänne. Isukemit. Otetaan reikiä. Ei vittu puusta. Jääkö oikeesti puusta kiinni vittu? Tuolla tikkaat puuttuu vielä. Joo, mä en saa tikkaita tehtyä. Molemmilta puolilta puuttuu tikkaat. Niin. Hei, mä ostan tässä on kyllä vieressä. Joo, ja pitää ostaa aika kivasti. Ja sullahan oli kaikki Iron barit. Joo. Joo, ei tässä hättää, mä ostan koko rahalla. Ei tarvi ostaa enää mitään muuta. Joo. Puuttuu enää puut. Joo. Ei tässä hättää, meillä ois 17 minuuttia. Me melkein päästiin nyt jos ei tuu päivällä. sub 25. Niin mä... En tiedä. Joo, siis sitten oikeesti jos Bobi nyt tappaa vaikka me nyt oikeesti login, ettei kuolla ainakaan. Ai jaa. Sä voit heittää mulle vähän puut. Joo. Mä voin tehdä tikkaa. 8. Eikö vaan? Heitin 60. Joo. Näkyy vaan 8, kun se oli yli stacky. Joko me päästään? Tikkaat tehty, täällä on vielä reikä. Mä paikkasin. Päästäänkö? Puuttuu jotakin puuttuu. Mitä Jotakin puuttuu? Ironit. Noniin. Niin joo. Jotakin puuttuu vieläkin. Mitä puuttuu? Onko tuolla perässä reikä? Meillä on varmaan reikä taas. Niin sä et oo kattonut sitä. Joo, en. Hyppää. Hop. Joo, tuu ship. Tuu. Mä en pääse näihin tikkaan. Näin. Noniin. Lees mennään. Huhu. Äijä meni aukas Hittu avasin tuon. sen chestin aukas kaikista. Attack speed, nice. Hei! Vittu mä säikättään pääsen ylös. Ei saata. Okei. Oikeesti. Siis voi tulla jopa 20, jos Bobi on hyvällä päällä. Joo, saa olla kyllä melko hyvällä päällä. Katsotaan, kun tuli sillä HP:tä nyt. Päästiin Onhan sulla ruokaa. On 7, cooked meat. Joo, nyt sitten oikeesti ei kuole. Okei, taas Joo, sama. 2008. Jos toinenkaan kuolee, niin se alkaa olla vähän perisestä sitten. Joo. Mutta mä jäin viimeksi jummiin sinne sen jalaan. No niin, Bobi. Hämää. Pitäisikö Ui kokkeilla vittu. paljon ottaa damagea? No mä kokeilin 16. Mutta mulla on 2 milkkiä ja mulla on armori. Hei, No niin, voisiko ei se nyt taas tulla tullut. sieltä? Siis eihän tää Ihan voi peri. olla oikeesti. No niin, joo, otin näköjään ihan hyvin. 20 euroa. Tää on persi. Ai jaa. Siis se trollaa vain niitä. Hei. Ei, mä en switchistä. Eikö se tulee tuolta toiselta puolelta? Noniin, nyt please. Kyllä se minuutin jakso lennellä. Ei! No ei. Joo, siis vähän yli minuutin. No niin, Joo, nyt ihan jos ei vitsi. tuu. Siis nyt jos ei tuu.
Ei. Joo, ei. Lähti vaan. Siis Lähti vaan siellä sieltä. voi back to back. Back to back Ei oo oikeesti. tosi. Siis en oo uskonut, että Bobby on näin sairas, että kussee vaan meidän puroihin. 2008. Vittu mä lensin tuossa. Ei, varo. Sua. Miks tää ei lyö? Sua. Ei osunut. Ja stop. Joo, mä syön välissä. Sua. Aa. Lyö. Vittua, mä lensin tänne. Mä lensin alas. Joo. Mä en kuole. Ei vittu, me ei saatu kyllä paljon tehtyä. Ei. No saatiin me ihan hyvin. Melkein tuolla. Kyllä tää PV on, jos ei kuulu. Jos tää voi viedä vähän nopeampaa ländäis uudestaan. Hei. Ei. Ei. Onko sulla jotain hyvää ruokaa? On mulla suuppia 9. Joo. Mulla on enää 3 steikkiä. Joo. Noniin. Ei se vittu mitään. Mä No niin. teihin. Siis Näin ei, paska ärä. mikä tällä on? Ei, kato, ei. Lähtee vaan. Siis, ja sitten kun meillä on joku ihan paska mieli, mitä ihmistä on. Ai jaa. Siis, Ääntä on tullut. tää käyttää trollilla. Vai se nyt tuli? Ei. Ei. Trollet vai Boba? Siis, Siis ihan. ei voi olla. Joo. Melkein pitäis movia tässä vaiheessa. No kun ei edes osu niin. Noniin. Hei paljon, 1300 eli tonni. Mikä tuu. Okei, nyt. No yhdesti vielä. Nyt stop. Please. Suun. Hyvä. Stop. En ole lyy. Ei se. Ei. Ei. Joo, miten se ei tehnyt sitä? Miten se lähti? No joo, Teki joku seuraavana me damage. saadaan tappas. En tehnyt. Meinasin. Ui vittu. Joo, ei meillä on kohta 23. Paljon sulla on soppaa? 6. Vaikka heittää Ota tosta vähän. pari. Joo, tossa on 2. Oh. Voisi sen vaikka ländätä vähän nopeampaa. Ei siis tää oikeesti pettää näitä minuutin lenkkejä koko ajan. Me oltiin legit liikkeellä 18 minuutin kohdalla. Se on mitään järkeä. Tää on naura. Kyllä kattaa trollia. Nyt se tulle. Me saadaan vaan hakata se loppu. Miten mä jäin tohon? Please. Joo, ja mä oon täällä. Okko. No mä oon täällä. Nice. Laitas. Kautta. Set siitä laitetaan se. Kaatos. Joo, mä laitan kautta. Miksi se ei mennyt? Joo. Ei meillä oo kiirettä sen. Hyvä on. No. Mennään vittu. Kautta setsiin. Oliko se noin? Eikö mä laitoin sen? Mä laitoin. Miksi mulla ei näe? Pitääkö mullakin laittaa? Miten se kirjoittaa? No voit nää laittaa kautta seed. No niin. Naps. 2,5 ihan. On se Ihan ihan hyvä. Mihin me ylletään? Tää ois ollut siis. Mä jaksan vähän tuolla. Joo, vähän. Siis Bobby kyllä kusi. Me ollaan top 15. Mä laitan sen tonne ylös kyllä. Top 15. Saa. Oli kyllä ihan chanssit tonne top 12. 2, No, 2, 3, 5. Joo. Kyllä ois ollut vielä korkeammallekin chanssit. Tuli Tääpä ihan